No niin, tervetuloa takaisin Kekkakesset channelille. Tänään vedetään Interesting Photospheres in Obscure Countries, eli tässä ei ole lainkaan sellaisia valtioita, missä on Google Street View. Niin, pitää arvata sitten kaikkialle muualle. Ja tää on varastettu nyt suoraan sitten GeoWizardilta. Mä laitoin linkin sen videoon descriptioniin, niin jos haluatte pelata läpi, niin voitte pelata. Ja täällä on yli 1000 näitä paikkoja, vaikka niitä tasan 1000. Niin toivottavasti ei tule samoja mitä oli siinä videossa. Ja 3 minuuttia aikaa. No move. Eihän mulla ole kaiuttimet päällä. Ei. Okei. Tulis Etelä-Afrikka mieleen ensimmäisenä. En ole kyllä varma. G-Hide ei anna meille hirveästi vinkkiä, kuka se olisi. Ratsastaja patsas. Tiedä, onko tossa joku, en tiedä, presidentti tai joku. Kookospähkinöitä, palmuja, mitä nää onkin. Valkoisia mahdollisesti turisteja, niin voitais olla esimerkiksi jossain Karibialla. No, mä luulen, että mä menen varmaan Karibialle. Paikkoja, missä on Coverage, Puerto Rico ja Dominican Republic. Ja Virgin Islands. Mielestäni sekä ainakin Amerikan Britit, tai mä en ole varma onko British. Pitäisikö mennä Jamaikalle? Mennään Kingstoniin, ei mulla sen parempaa arvostaa. Mennään keskelle vaan. Ei me välttämättä olla siellä. No ei oltu siellä. Maputossa oltiin. Kerran aikaisempaakin me oltiin mun mielestä Mosambiikissa. No se ei alkanut hyvin. Sitten Ruta de Evascusia ojojoja. Oltaiskohan me Paraguayssa? Iso kerrostalo. Mikä on? Onks Derby's? Tai joku family restaurant? Sky. Hei, siinä on lippu. Mikä lippu toi on? Ei mitään kärryä, mikä toi lippu on. Mikäs Paraguayn lippu on? Uruguaylla on se aurinko. Paraguaylla onko siinä se Illuminati? Onks toi tumman vihreä tai vihreä? Vai onko sekin sama sininen? Mä luulen me menen Paraguayin. Me voitais olla kyllä jossain näissäkin tietysti. Me voitais olla ihan mihin vaan. Meinaa Ascensioniin. Suurin osa minkä takia mä haluan mennä siihen, koska siinä on Sion, niin mulla on pakko olla Ascensionis. Eikö se toimi näin? Mätsääkö tää mitenkään? Mäkiä ympärillä. Täällä voisi olla mäkiä, en tiedä. Mennään tänne. Honduras. Tein Tegucigalpassa. Mennään kattoo Hondurasen lippu. Onks toi Honduras? Pystymme liikkumaan tässä lähemmäs? Ei.
No ei sehän noin tummalta näyttänyt kyllä. No ei se punainenkaan ollut ylhäältä. Kai se oli Honduraksen lippu sitten. Ois pitänyt mennä Nicaraguaan, sitä mä ajattelin. No on kyrillisiä, se rajoittaa aika paljon missä me voidaan olla. No on sen näköistäkin kyllä, mutta missä ei oo Coverage. Venäjällä on, Kazakstanissa on, Kirgisiassa on, Tadžikistan, Uzbekistan ja Turkmenistan, niissä ei oo mun mielestä. Eikä oo Moldovassakaan, ja onks Moldovassa? Täällä ei ainakaan kyllä näy nykyrillisiä. Moldova tuli mulle ekan mieleen, koska tää on ainakin sen verran vehreitä, niin en ajattele, että me oltais toi näissä valtioissa täällä. Kyllä tää varmasti ne on vehreitäkin paikkoja, mutta tulee kyllä ihan sellainen niinku Itä-Eurooppa-viba tästä. Aivan, missä toisessa valtiossa ei oo Coverage. Valko-Venäjälle ei oo Coverage. Mennään Valko-Venäjälle. Sehän sopii melkein vielä paremmin varmaan. Joo, tää näyttää aika. Jos ei olisi tietoa, että tää olisi jossain muualla kuin Google Street View-alueella, niin mä voisin laittaa kyllä meidät Ukrainaan tyyliin, mutta niin kun me tiedetään, että me ei voida olla Ukrainassa, niin Belarus on sitten aika hyvä tähän väliin. Mutta joo, ei mitään hajoa missä päin ollaan, tosi lättänää. Mennään vähän etelään päin. Tossa on ihan hyvä. No oltiin ihan pohjoisessa, mutta löydettiin oikea valtio kuitenkin. Pienellä haulla. Jahas. Sitten me ollaan varmaankin Kiinassa. Koska toi näkyy Kiinan kieltä ja Japani, Hongkong, Macau ja Taiwan on ulkona. Koska niissä on Coverage. Oltaiskohan me Tiibetissä? Mä en tosiaan kyllä tiedä milleen Tiibet kirjoitettaisiin edes kiinaksi. Tuossa saattaisi lukea joku paikan nimi, mutta ei. Joku Fujian. Nanjing. Lukeeko tuossa Nanjing? Scenic Spots. Siinä voisi lukea Nanjing, joka on kaupunki. Mutta se ei ole kyllä Tiibetin lähellä. Melko vuorista on. Mä en tiedä onko Nanjingin lähellä. Tuossa lukee Taiwan. Ei me Taiwanissa voida olla. Siellä on Coverage. Joo, tuossa lukee kyllä Taiwan. Sen mä osaan lukea kiinaksikin. Missäs Nanjing on? Tuolla on Nanjing. Mut ei se kyllä voi olla Nanjing. No tossa olisi vielä näkyy itse asiassa varmaan, missä kohdat toi olisi ehkä sit. Nan on tosiaan etelä. Joo, ei se on Nanjing. Tai ainakaan sama Nanjing. Mennään Tiibettiin päin. Mennään Lasaan. Onks Lasassa toi kaikki kiinaksi? En oo varma. Ei me varmaan ihan Lasassa asti olla, mutta mä laitan me sinne. No ei oltu lähelläkään. Nanjing olisi ollut paljon lähempänä. Missä me oltiin? Changjiao. Fujian se oli. No.
yllättävän kyllä rannikolla. Mä olisin ajatellut, että oltais aika keskellä oltu kuitenkin. Mutta onhan Kiinassa niin muitakin vuoria kuin toi Himalajat tietysti. Oikea valtio ees saatiin. Jahas. Ai niin, kuka ois ottanut? No nyt on Google ottama kuva kuulemma. Google 25. Näyttäis vähän niinku, että olis ranskan kieltä. Eikö näyttäis? En tiedä. Aika tunnistettavan näköiset tolpat, mutta kun ei oo opiskellut tämän maan tolppia, niin ei tiedä. Tossa on joku lippu. Kuulostaa valkoinen siihen lippuun. Burkina Fasossa olisi punaista ja vihreätä. Luulen, että me varmaan ollaan kyllä jossain päin Afrikkaa. Pitää miettiä, mikä toi lippu voisi olla. Madagaskar. Madagaskarilla on kyllä just trekkereitä. Tässä lukee Google, mä en oo kattonut, että lukeeks niissä Google just. Ja Madagaskarin lippu. Joo, on se Madagaskarin lippu. Kyllä. Ja tää on Google ottava, niin ehkä me voidaan luottaa myös kompassiin. Ja siellä se näkyy uudestaan. Southeastiin. Noin päin menee tie. Ja kyllähän me nyt Antananarivoon mennään. Vaikka tosi usein on kyllä ollut ne trekkerit rannikoilla, mutta siellä on ollut tietysti turistipaikoissa. Southeastiin menevä tie. Tossa olisi yksi. Mennään tänne. Eiköhän tossa ole ihan hyvä. Sama saari, mut joo, oltiin taas rannikolla. Joo. Jos ei olisi lukenut Madagaskaria, niin voi olla, että en olisi keksinyt. Toi on kyllä doable, koska näkyi lippu ja sit siinä toi, kun oli Googlen toinen trekkeri, niin sit se kyllä viittaa Madagaskaria aika vahvasti. Et toihan tulee silloin tällöin noin Worldissa, jos pelaa mun mielestä. No se ei kyllä hyvin mennyt. Vedetään toinen samanmoinen. Tää on osaksi vähän haastavaa. Toi GeoWizardin videos mulla meni vähän paremmin. Meni paremmin kuin GeoWizardilla tänään. 2 viittakoota tuli siellä. Toinen oli hauska. Toinen oli ilmanen ja toinen oli hauska. Toisessa luki suoraan missä se oli. Tietysti kaikki ne ei välttämättä löydä sitä, mutta kyllä se aika helppo oli. Ja toinen oli sitten kyllä aika lainappaus. Jahas. Toinen kierros. Toimiiko tää? Toimii. Kaakkois-Aasialta näyttää, jos saatais pari pikseliä lisää. Noin välttämättä. Voi olla jossain Karibiallakin kyllä. Ihan hyvin. Aika haastava. Destinologi. Le Badamier. Tää on haastava. Ei voida luottaa aurinkoon, niin ei edes katsota sitä päinkään. No ei tästä ehkä nyt Kaakkois-Aasia vipattuu, kun katsoo nyt tarkemmin näitä. Mä ajattelin alkuun, että tää on just semmonen perus, mitä sieltä löytyy tällaiset kasipot, mutta ei siellä tällaisia ruokokattosia kyllä mun mielestä ole ihan niin paljon. Tai voi olla jossain tällaisissa resorteissa kyllä. Eipä hirveästi viettänyt semmosessa aikaa. On lättänää. Tosi lättänää. Ei mennyt ihan missään minisaarella olla. Muuten voisi lähteä ainakin Malediiveille, mutta toi aika iso paikka on kuitenkin. Tuolla näkyy jo pari vuorta. Tuolla taitaa olla jonkun näköinen kaupunki. Mennäänkö me Karibialle? Ei nyt ehkä ihan tämmöiset vivattuu. Ei. Voitais olla kyllä täällä... Ai, ihan voitais olla kyllä jossain... No ei siellä kyllä olis ei kun le. Luultavasti, jos me tällä seudulla oltais. Ehkä. Martinique.
Siellä on ranskan kieltä. Mennään Martiniquelle. Aloitais me alkaa oikeesti lainappaamaan jotain. No, meillä näkyy ehkä toinen saari tai joku muu tolla tavalla. Ihan tossa on sit ihan hyvä. Mikäs toi nyt on? Tää saaren nimi. Ei oo Reunion, vaan sen vieressä oleva. Ei saa zoomata ulos. Mä muista yhtään mikä tän nimi on. Ei koks tää... Toi Martinius, mikä se on? Mauritius on. Mauritius, joo, Mauritius oli. Joo. En mä kyllä tonne olis laittanut. Niin siitä nähtiin tänne suuntaan, joo. Nyt siellä oli oli niitä vuoria, mitä siellä näkyy merellä. Okei. Aika vaikea. Jos joku sai tonni. Ei voi muuta kuin ottaa hattua. Ja taas näin. Se oli vielä haastavampi kierros. Jahas. Sitten on erittäin tummaihoisia. Luultavasti ollaan siis Afrikassa. Jordi Terrejon. Onko tää joki? Jos tää on joki, niin tää on ihan pirun iso. Lähdetään miettimään. Meneekö täällä jossain jotain jokia? Menee. Toi oli Nigerian puolella. Nigeria ei kelpaa. Kameruun. No mä tiedän, onko siitä hirveästi hyötyä mennä etsiä mitään jokia tällä hetkellä. Onko mä mennä jonnekin Afrikkaan? Kyllä mä varmaan menen jonnekin Afrikkaan. Mutta minne? Algeriassa ei taida olla hirveästi mitään isoja jokia. Eikä Marokossa. No ei ainakaan Western-Saharassa. Ei Mauritaniassa. Gambia. Siinä on kyllä aika iso joki ja mulla jotenkin tuli tästä mieleen niinku Senegal. Mikä sen parempi kuin valtio, joka on vaan Senegalin ympäröimänä. Joinkannut Senegalilta tämän joen. Mennään kattoo, onko täällä missään tollaista saarta näkyvissä. No Micro Island on aika mikro, täytyy myöntää. Miten täällä on? Onks nää oikeassa paikassa nää pinnit? Miksei täällä näy missään näitä? Siellä on kyllä saari, mutta mä en usko, että me ollaan näin pitkällä. Se pienenee tosi nopeasti. No jos tuolla on fort... No. En tiedä, onks tuolla mitään forttia. Me mennään tänne. En mä keksi mitään parempaa. Me oltiinkin Niilillä vai? Ja tossa taas. Onks toi meidän saari? Okei. Niilikin kävi mielessä, mutta en mä ajatellut, että Sudanissa olisi se vielä noin leveätä. Kyllähän se nyt pirun iso järvi on. Tää järvi kun joki. Okei. Varmasti ollaan Pariisissa. Login boys. Punaista maata. Voitais olla taas Afrikassa. Etelä-Afrikassa nyt ei... No, onhan täällä nää kyllä. French Guiana. La Cave du Petit Paris. Ai se olisi mahdollista, että me ollaan French Guianassa.
Mietitään muita vaihtoehtoja. Missä olisi punaista maata? Täällä tunnetusti on, mutta jos nää... Toi on mahdollisuus. Täällä päin löytyy punaista maata. Täällä päin löytyy. Ja täällä Vietnamissa ehkä voisi olla myös. Ei teillä nyt Vietnamilta näitä. Ehkä. En tiedä. Vaikea jotenkin. Ehkä. Mä jotenkin tykkään tos mun French Guiana heitosta, vaikka toi... Ei niinku mitään kärryy siitä valtiosta. Ei siis niinku yhtään mitään kärryy. Sen mä tiedän, että siellä asuu yli yhteensä joku mun mielestä 500 000 vaan ihmistä, et se on ihan niinku... Käyn sanomaan, kaikki asuu täällä Cayennessa. Joo, mennään sinne. Se olisi hauskaa, jos se olisi siellä. Ei ollut siellä. Burkina Faso. Jep, täälläkin on sitä punaista maata kyllä. Ja siinä on kyllä kaikista afrikkalaisemman niminen pääkaupunki. Ouagadougou. Kyllä se viime peli menikin yllättävän hyvin. Teenään oikein natsaa. Jonkunnäköinen marketti. Mitäs kieltä meitä löytyy? Englantia. Naboro. Kuvaaja George Benaroya. Vähän tuli... Oho. Double team. Onks täällä muita sankareita tuplana? Onks niillä vaan samanlaiset paidat? Häijää tää 4 kertaa. Jotenkin tuli vähän intialaiset vipat, mutta Intiassa me nyt ei olla. Ollaan me Aasiassa, vai ollaan me Afrikassa, vai ollaan me jossain ihan muualla? En kyllä tiedä. Naboro kuulostaa siltä, että se olisi ehkä enemmänkin afrikkalaista. Hei jätkät, me ollaan Australiassa. Ehkä menen Pakistaniin. Mennään pääkaupunkiin. Mennään Lahoreen huviksi. Tää on tää anti-jinx, et sit kun me ollaan Islamabadissa, niin sit mulle ei tuu niin paha mieli. Aha, oltiinkin Fidjillä. Nää taitaa olla huonommat pisteet, mitä mä oon ikinä saanut Geogesserissa. Laittakaa paremmaksi. Joo, ei oo kyllä näin huonosti mennyt ikinä. Mutta vedetään sitten vielä Bonari kaupan päällisiksi. Tosiaan siitä GeoWizardin videosta mä sain toi joku 18 000 pistettä, mutta toi ei ihan lähde nyt sama. No moving, panning ja zoomingissa me tietysti saadaan paljon paremmat pisteet kuin noi äskeiset. Se nyt on ihan selvä. Sitten lähtee. Jahas, kallioita. Mikäköhän lippu toi on? En tunnista. Onks toi Algerian lippu? On se Algerian lippu. Joo. Ei muista päässä nyt näitä lippuja. Jaha. Sitten me ollaan ehkä jossain päin Aasiaa. Mennään tänne. Kiinassa oltiin. No, saatiin paremmat pisteet joku äskeisessä pelissä. Sitten on vähän haastetta. Afrikassa ollaan, mennään Keskimassaan, mennään Kameruuniin. Plantyre. No joo, mä ajattelin, että en mä kuullutkaan, mutta joo, Malavin pääkaupunki on Lilongwe. We live long. Silleen mä muistan Malavin pääkaupunki. Ja kun muistan, että se oli se Malavin pääkaupunki kuin muu. Jaha.
Mihin mä klikkaan? En mä tiedä. Port Moresby. New Guineassa. Joo. Nuevo. Mennääs Nicaraguaan tällä kertaa. Oltiin Nicaraguassa. Mut oltiinkin Chinandegassa. No. Ei voi valittaa ton tokan pelin jälkeen yhtään. No niin, laittakaa paremmaksi ja varmasti laitatte paremmaksi. Jos mä en oo vika tossa tokassa kierroksessa, niin mä... No en mä sano, että mä oon yllättynyt, oli vaikea kierroksia. Ja yhtään ei päästy pelaamaan, siitä olisi tullut 5K varmasti, mutta huomiseen.